Terve, se on Jusu täällä taas. Eli homman nimihan on se, että mä oon hommannut itelleni semmosen Reddit-goblinin, joka etsii mulle Redditistä klippejä, jotka saa Reddit-ämmät kuhisemaan. Tän tarkoituksena mulla on nostaa mun alle prosentin naiskatsojakuntaa, seuraamalla semmosia asioita, jotka naisia koskettaa. Eli me käytännössä mennään tällä videolla naisten pään sisälle. Tänään me puhutaan Redditin yhdestä lempijuoruttavista, eli Emiliasta. Vitun ämmä on hän. Emilia on 20-vuotias TikTok-kuuluisuus, joka asuu Helsingissä tuetussa asumisessa. Emilia on tunnettu muun muassa petoksista, eläinrääkkäyksestä sekä rahan kerjäämisestä netissä. Emilian petokset koostuu lähinnä erilaisista lainoista, mitä se ottaa ihmisiltä, mutta jotka se kuitenkin jättää aina maksamatta. Sekä tori.fi-kusetuksista, jossa hän myy jotain tuotetta, vastaanottaa rahat, mutta ei sitten postita sitä tuotetta ikinä. Ja meikäläinen kun luuli, että vaan nistit tekee noita tori.fi-kusetuksia kitkuissaan, mutta meitä on selvästi moneen eri junaan. Näiden huijausten seurauksena Emilia on saanut bännit muun muassa Toriin, Mobilepeihin ja Pivoon. Tässä meillä on esimerkiksi poliisin virallinen valkaistu puupala, jossa on mustetta päällä, jossa todetaan, että Emilia on lainannut joltain uhrilta 41 euroa, ja tarkoituksena oli, että Emilia käy rahan lähettäjän puolesta kaupassa, joka korvaisi aikaisemman 10 euroa, minkä Emilia oli jo tälle uhrille velkaa. Tämän ruuanhaun sijasta Emilia haki itselleen kaupasta kuulokkeet ja herkkuja. Ja sitten myöhemmin raivas, kun kukaan ei halunnut ostaa näitä kuulokkeita häneltä. Ihan sama. En saa niitä ikinä myytyä. Rikon sitten tämän laatikon. Nyt ne on heitetty! Koska mä en saanut niitä enää myytyä. Tästä puunpalasesta myös selviää, että Emilialla on useita eri rikosasioita selvittämättä viranomaisten kanssa, joista seuraa joko vankeusrangaistus tai isot sakot. Mihinkään kuulusteluihin Emilia ei kuitenkaan ole menossa. Eikä hänen tarvitsekaan, sillä Suomen poliisi ei tule ikinä saamaan Emiliaa kiinni. Sillä tämä rikkoi oman passinsa. Miksi sitä ei pysty repimään? Saatana! Mulla ei ole tulossa mitään paketteja. No tän ainakin pystyy repimään. Tadaa. Nyt niitä ei oo enää. Tämän seurauksena poliisin on mahdotonta löytää Emiliaa mistään tietokannasta, eikä häntä voi tunnistaa ilman passista löytyvää valokuvaa. Sillä me kaikki tiedämme, että sinä lakkaat olemasta valtion virallisista tietokannoista, jos tuhoat henkilöllisyystodisteesi. Emiliasta käytetään usein nimitystä Puukukka, joka oli hänen tämmönen Facebook-nimi, millä se suoritti näitä Facebook-skämmejä. Emilialla oli kanssa pupu nimeltä Pupsi. Alun perin Emilia kusetti, että se olisi saanut sen Pupsin vaan sen joltain kaverilta hoitoon, mutta myöhemmin hän sitten myönsi, että se oli ostanut sen tori.fiistä. Eräänä päivänä Pupsi oli tehnyt keskivertopupujuttuja, eli niinku hyppinyt ja pomppinut pitkin sitä kämppää, ja Emilialla oli tähän mennyt hermot, jolloin se oli pistänyt sen pupun kantokoppaan rauhoittumaan, mikä nyt ei tietenkään toimi kauhean hyvin. Sitten mä laitoin sen hetkeksi, tai pyysin sen menemään siihen kantokoppaan, että se rauhoittuisi. Ja tää oli sitten johtanut siihen, että se pupu oli jossain vaiheessa purru Emiliaa. Todennäköisesti sen seurauksena, että se oli just tungettu sinne kantokoppaan ja se koki olevansa niinku nurkkaan ajettu, mitä se niinku käytännössä kyllä olikin. Ja tästä suuttuneena Emilia kantoi Pupsin sitten siinä kantokopassa roskakatokseen. Pointti oli siinä, että mulla meni vähän niinku hermot, mä olin tosi väsynyt. Ja tässä vaiheessa elettiin silleen loppusyksyä kautta alkutalvea, että siellä ulkona alkoi oikeasti oleen aika vitun kylmä. No Pupsin onneksi joku sen Emilian naapureista löysi kuitenkin sen pupun sieltä roskakatoksesta ja soitti poliiseille, jotka sitten pelasti sen pupun johonkin löytöeläinkotiin, mistä joku Redditämmä ilmeisesti sen adoptoi. Kaikista parastahan on, että kun Emilia selittää, mitä se teki tolle Pupsille, niin se koko ajan itkee siinä, että kuinka se oli ihan hirveetä, ja mä itkin koko ajan, kun mä vein sitä sinne roskakatokseen, ja kyllä mä kanun tota niin hirveesti. Mutta ei siltä silti kauheasti löytynyt empatiaa tolle eläimelle, kun se siitä kaikesta väitetystä surusta huolimatta vei sen sinne roskakatokseen. Ja mä eilen kyllä itkin siitä myös, itkin siitä silloin, kun mä vein Pupsia sinne. Mä itkin, kun mä tein sitä juttua sille, mutta ei se olisi maailmaa kaatanut, vaikka se olisi mua purrutkin yhden kerran. Ei se mua purrut kovaa, mutta
mutta nyt se kuitenkin on poissa. Ja en nukkunut sitä yötä hyvin, enkä osannut miettiä muuta kuin pupsia. Mä olin vaan sinä iltana niin väsynyt. Joo, mä tein jotain ihan hirveätä, mutta mä itkin koko ajan, kun mä tein sen. Joo, mä hakkasin mun vaimon, mutta oikeesti mulle tuli siitä tosi paha mieli ja mä itkin koko ajan. Emilia hommas myös myöhemmin hamsterin, mikä sai välittömästi totta kai ihmiset huolestumaan sen viettoman eläimen hyvinvoinnista. Emilian luona kävi kuin kävikin sitten eläintensuojelu, mutta he ei ottanut tätä hamsteria tältä Emilialta pois. Mutta hamsterin onneksi, Emilia kyllästyi ihan hamsteriin tosi nopeasti ja myi sen jollekin redditämmälle. Toivotaan siis kaikki yhdessä, että Emilia ei hommaa enää minkäänlaista lemmikkieläintä. Emiliallahan on siis edunvalvoja, joka hoitaa hänen raha-asioitaan, ja Emilia saa tältä edunvalvojalta jonkun muutaman kympin viikossa käyttörahaa. Näillä rahoillahan ei siis tosiaan kauhean pitkälle pötkitä, joten Emilian yksi lempiharrastuksista on kerjätä rahaa netissä baarireissuihin, herkkuihin ja ruokaan. Tulee mieleen eräs toinen nimeltä mainitsematon Snapchat Famous, joka kerjää Snapchatissa rahaa, ja sitten se on valmis ottaan TikTokissa raipan iskuja donauksista, mutta joka silti soittaa mulle 3 aamuyöllä ja flexaa sillä, miten köyhä mä oon, vaikka se itse saa Kelalta tukia. Muistakaa lapset, älkää oikeesti ikinä lahjoittako kellekään rahaa pelkästään ryyppäämiseen. Muutenkin toi on mun mielestä tosi outoa mennä ilman rahaa johonkin baariin pitämään TikTok-liveä ja sit vaan anella, että joku ostais sulle alkoholia. Sotiin, mutta ei ole siihenkaan rahaa. Paljon tarvii. No noin 30€ tai 20€ mä tarvisin, että mä pääsisin dokaamaan edes vähäsen. Tai ainakin alkuun. Laittakaa joku mulle edes vähän, että mä saan jonkun juomaan. 20, mut sit toisaalta myös 30 on ok. Mä haluisin, että mä saisin 30 yhteensä. Mä oon kysynyt, että kaikilta mun kavereilta, mutta kukaan ei lainaa, eikä kukaan anna rahaa, eikä kukaan tarjoa juomaa. Kuinka paljon sut puuttuu, et saat juomaan? No mulla on 0€ tilillä. No kun menot ei lähde käyntiin, jos ei saa yhtä juomaa. Töihin lupaan mennä jossain vaiheessa. Muistakaa lapset, että jos ei ole varaa päihtyä, niin silloin ei päihdytä. Tällä neuvolla pääsee elämässä tosi pitkälle. Muutenkin toi baarissa ryyppääminen on tosi kallis harrastus ja sä pääsisit huomattavasti halvemmalla, jos sä osaisit käyttää vähän sun päätä. Eli muistakaa siis lapset myös juoda ensin halpoja juomia ennen kuin meette baariin, niin ei tarvii sitten ostaa niitä 10 oluita. Tästä tulee mieleen, kun eräs nimeltä mainitsematon TikTok-kuuluisuus flexas mulle siitä, kuinka se oli saanut 80 baarissa juomia. Se kuulostaa ihan siistiltä, kunnes sä tajut, että se on niinku 8 olutta. Emilia keksi myös itsetuhoisuuden partaalla hyvän tavan kuolla. Hän harrasti random miesten kanssa baarista seksiä, ja pissaelinten yhteen hieronnan jälkeen hän oli pesemättä alapäätään millään tavalla, eikä edes vaihtanut niitä alusvaatteita, mitä sillä oli päällä. Tämä johtaa tietenkin virtsatien tulehdukseen, joka myöhemmin johti hoitamattomana munuaistulehdukseen. Tähän Emilia kuitenkin sitten lopulta kävi hakemassa antibiootit, koska se varmaan tajusi, että toi on aika kivulias ja ikävä tapa kuolla. Tai en mä oo mikään lääkäri, mutta mä kyllä ainakin veikkaan silleen. Mutta muistakaa lapset, että fiat-valuutta on ponsihuijaus, jonka aloitti Kyrpä Nixon vuonna 71. Tykätkää jos tykätytyttää ja tilatkaa jos tilatututtaa. Mo. Pitää lopettaa heekut. Pakko lopettaa. Mä en voi syödä koko ajan heekkuja, se ei tee hyvää. Pitää lopettaa heekut. En mä halua syödä näitä, mä heitän ne pois. Mä voin sit ostaa joskus uusia huomenna.